Käy vaan ottaa puhelua. Vastata. Joo. Varo, täytyy vaikka sä nousta autosta, mulla on kalaa tässä niskalaki. Joo, mä tuun. Joo, mä oon täällä ihan ylhäällä, niin... Onko sulla kiitseksi? On kala onkin, mä kävelen täällä ylöspäin. Mä tuun. Joo, moro. No niin. No niin. Meikä täällä juoksee. Mä olin nukkumassa tossa ja Peteen soitteli, että täällä voisi olla äksäni. Kato! Irtos siihen! Joo. Eikä! Joo. Oikeesti. Kun se pölkkykierros eilen venähti, venehti sitten aamukalalle lähti. Vähän semmonen fiiliski, että puolen päivän aikaa se taimen vastaan tossa. Sitten nappaa. Varmaan revähti käsiinsä. Pullista. Tosiaan illalla ajeltiin Merikarvialta tänne näin. Ja ajateltiin, että tullaan tuohon tutulle turvalliseen spotille parkkiin tällä asuntoautolla. Niin siinähän olikin vaunua ja asuntoautoa ajettu siihen. Ja siitä alkoi sitten hämärässä aikamoinen souvi, että mihin me ylipäätänsä saadaan auto parkkiin. Täällä on kuitenkin vähän kostea vielä tuo maaperä ja muu, että ei ihan tien reunaa piti ajaa, että sehän pian vaikka vajoo vähän siihen ja ollaan jumissa. Mutta satuttiin löytää tämmönen spotti sitten semmosen puolen tunnin hieromisen jälkeen ja saatiin ihan hyvin yönä, mutta pikkusen auto pinossa. Hyvät unet tuli. Ollaan aloiteltu kalastaminen ja niin kuin näkyy, niin vettä on aika paljon. Pikkusen vaatii jo skillsiä heittää tätä puskan sisältä, jota on aikamoista lepikkoa, mutta eiköhän tää tästä pikkuhiljaa lähde. Ja oltiin tosiaan täällä joku 6-5 päivää sitten, niin tää vesi on noussut siitä varmaan metrillä, mitä me silloin oltiin. Nyt on aika hyvä tulva päällä, että vesi on aika ruskeata. Ja isoa värikästä perhoa pistetään ja koitetaan tästä tätä niskaa heittää hetken aikaa ja katsotaan mitä se tuo tullessa. Tuossa on muutama hyvä kivi piirtää tuossa keskellä, että niiden ympäristöä vähän koittaa heittää tässä näin. Jartsa taitaa aloittaa tuosta vähän alempaa, mutta isoa räikeätä perhoa ja tarpeeksi synkän siima kun löytää. Mulla on tässä 1.35 ja tää on kyllä aivan liian köykäinen tähän. Taisi olla kyllä tiukempikin. Mutta katsotaan mitä se tuo tullessaan ja painetaan tätä hetken ajan. Ja koitetaan olla saatana hukkumatta. Joo, ja sitten kun täällä kahlailee, niin on ihan hyvä, että tähän vähän pääsee pikkusenkin tämänkin verran ulos, pystyy heittämään, mutta kannattaa olla pirun tarkkana, niin kuin näkyy, niin pirunmoisia jäälautteja kaikkia tulee tälleen tulvavedellä, että kannattaa aina välillä vilkulla taaksepäin, että siinä voi käydä vähän hassusti, kun toi tulee polvitaipeille tommonen. Toi tulee aikamoisella massalla toi lautta, että siinä saattaa niinku vähän painavampikin poika kellahtaa, kun toi kolahtaa tuolla. Joo, ajattelin pikkusen muuttaa vähän paikkaa, että oltiin tosiaan tuossa alemmilla koskilla, mutta siellä kyllä vettä menee vähän liikaa ja ajattelin tulla tänne vähän miedompaan virtaan ja suvantojen puolelle, että ehkä täältä tavoittaa sen kalaan paremmin. Tultiin tähän meille suoralle kalastelemaan ja lähdetään tuohon jokirantaan katsoa, että mitä siellä näyttää. Kyllä mä veikkaan, että tuolta suvannosta se kala löytyy. Vai mitä sä oot mieltä, Peti? Kyllä todennäköisempää on. Mutta tuuppahan ottaa nyt ohkanen poika reppu selkään mennään. Mitä se pitkä profesio? Mä laikin siellä appuisella.
On muuten ihan sikaa kuuma. Mitähän täällä olisi lämpöä? Varmaan joku 7. Pistää mitään 3 metrin perukertta, kun sillä ei ole mitään väliä. Et riittää vaikka tommonen, jos vaan upottaa, niin 1,5 metrin katkakin riittää. Mutta mä nyt käytän tommosta 1,5 metrin pätkää, se on vähän kivempi heitä. Joo. Tää Lappartijoki itelle silleen suhko tuntematon paikka, en sano tuttu paikka, mutta onkohan tää nyt 3. vai 4. reissu, kun mä oon täällä käynyt. Kaikki on ollut näitä kevään reissuja ja aika monenlaisissa vesissä ollaan päästy kalastamaan, että on ollut vähän vettä ja nyt on niin kuin näille mun reissuille niin isoin tulva täällä päällä. Ja. Onhan täältä semmoista niin kuin puskissa rämpimistä ja aika vaikeeta heittoa, mutta taas onneksi on tullut sitten reenattua kuitenkin tuossa keväällä jo jonkun verran. Kyllä täytyy saada hikistä hommaa olisi, että nyt jos tulisi tänne ekat heitot heittämään, niin tulisi äitiin ikää. Okei, muuta se isoja taimenia. Täytyy sanoa, että varovainen saa näillä rannoilla olla, että nyt tuo näkyvyys on varmaan 10 senttiä. Niin. Ei mulla mitään hajua, tuossa voi olla 1 tai 2 metriä alla. En halua ottaa sitä riskiä. Mulppaa ja kokeilu. Täällä ollaan nyt niin sanotulla koivusuoralla. Niin kuin näkyy, niin aika velliähän toi vesi roskaa menee. Ja, vesi on pirun korkealla. Saa vähän katsella koko ajan taaksepäin, ettei tule jotain tukkia. Tukkia reisille tuolta, mutta tämmöistä tämä kalastus välillä on, että aina ei olosuhteet täsmää. Toki niitä kannattaa vähän etukäteen vakoilla jostain, että jos tietää, että voi olla huonot olosuhteet, niin aina toi ei tullut päin. Mutta joo, olosuhteet kannattaa tarkkailla aina vähän etukäteen. Ja, toki jotkut reisit on aina sellaisia, että matkat pitää varata etukäteen ja näin poispäin, mutta se on sit mitä se on. Ja, me ei maltettu odotella enempää, meidän piti päästä heittää, niin täällä vellissä mennään. Ja tääkin tuntuu vähän epätoivoiselta nyt, mutta heitetään tässä pari rundia ja lähdetään sitten tuonne ylävirtaan päin. Et täälläkin on paljon laskuojia, niin toi vesi yleensä kirkastuu pikkusen tuonne ylöspäin mentään. Lähdetään sieltä etsiä, jos sieltä löytyisi vähän otollisempia paikkoja. Tulee sen verran iso poika, että ei parane enää jäädä. Täysin rimpula. Pitää alkuvuoden kalastus tälleen vähän. Vähän huumorilla ottaa ja vaikka olosuhteet ne on huonot, niin me tultiin silti pitää vaan hauskaa tänne ja saa kalaa, niin se on aina bonusta, mutta aina ei olosuhteet voi olla parhaat mahdolliset, mutta mikä siinä kun kevät ja aurinko paistaa, niin ja pääsis vielä tältä vitu penkalta ylös, kun ne on niin jääs, niin ei siinä, lähdetäänkö syömään tortillaan. Tänään painetaan jätkille vähän chilikon karnea, vähän vanhan liiton maissilla ja jauhelihalla ja vähän tortilla lättyä. Mikähän sillä jaksaa? Jaksaako Jari? Sitten vähän jalapenjoksia ja vähän chalsaa sinne sekaan, niin kyllä tosta pärjää. Oh,
iso. Juippi. Kuvakulma. Onkari. No? Ei se aina niin vakavaa. Ei se oo. Paitsi meikä ottaa kyllä kalastuksen aina tosissaan. No ottaa aina, mutta... mutta ei ne aina ne olosuhteet oo semmoset, että... voisi odottaa, että saisi pirusti kaloja, niin kuin nytte. Niin, kyllä. Jäälautat lilluu ja vesi on korkealla tällä, mutta... et, kyllä se silti, ne koitetaan ainakin pitää aina reissulla hauskaa. Ja... nauttia sitä reissusta kuitenkin, vaikka kalan ei välttämättä todennäköisesti saakaan, mutta... kyllä. Mistä sitä ikinä tietää, ollaan me noin, epätodennäköistä olosuhteista kalojakin saatu. Lohia ja tämmöistä. Kyllä. Että... sehän on, sehän on mukava bonus, mutta mikä siinä? Jos tässä nyt vähän ympää tätä reissua just se, mitä ollaan tehty, mutta niin... tuossa on kuitenkin aika monenlaista nähty, että on jäälauttoja mennyt ja lumet on ollut vielä rannoilla ja... nyt ollaan jo silleen niin voiton puolelle. Nyt on enää tuo tulva tossa, että sen kun saa vielä ohi. Vesi kun kirkastuu ja laskee metrillä, niin alkaa olla pieni mahis. Kyllä. Se on varmaan ensi viikonlopun hommia se. Joo. Eiköhän se joudut taas ajella tänne sitten. Kyllähän me ajella. No se on jotenkin kiva, jos tämmöstä niin kun kaikki sanoo, että ei sieltä voi saada kalaa, niin ehkä se vähän kiehtoo myös, että jos tämmöistä huonosta olosuhteesta tuosta jäälautan vierestä yhtäkkiä saisikin hienon taimen. Kyllä. Ja moni jättää kalastumaan. Niin, niin sitten voi niitä katsoa, että jumalauta joku sai sieltä. Niin tota, se olisi ihan siistiä niinku. Sen takia me tässä niinku istutaan. Joo, täällä on niinku muitakin aika paljon näyttää käyvää. Mutta vedetään tortilla naama ja jatketaan operointia. Tutkimattomia ovat herran tien. Niin, missä? Täällä on joku paikalliskuppila. Niin, niin. Mennään vaikka sinne sitten istuskelemaan. Viikoksi. Lähdetään tonne niin sanotusti kylille kattoon, että mitä sieltä löytyy. Siellä on semmonen yksi kiva pooli siellä koululla, missä on vähän miedompi virta. Ja tai ainakin yleensä se on kiva. En tiedä millainen se on tällä tulvavedellä, kun ei ole koskaan siellä käyty. Mutta mennään nyt katsoa, miltä se vaikuttaa. Ja näin. Paru päivystä ja katsoa, ettei tuu peuroja tietä. Kala! Katsotaan, en tiedä minkä kone tää. Ylöspäin se könyy. Ei se isota joo. Pääsin tähän rantaan, niin täällä on joku itselleen kalaa. Ja... no niin. Millainen kala sieltä tuli? Katoa vaan. Ihan makki. Joo. Huhhuh. Tommosen. Oranssi luiro. Kyllä. Täällä sanotaan, että kalastakaa oranssilla ja oranssin poika laittaa. Kyllä. Kamerakin meni vähän väärinpäin päälle. Joo, se on nyt aika hienosti siellä laitettu, mutta niin ennenkin oluselle. Mennään oluselle todellakin. Mitä täällä nyt oikein tapahtuu? Autossa oli vetämässä kahluuhousuja jalkaa, niin täällä taas narahtaa. Onko parempi nyt? Nyt jumputtaa hienosti. Semmosta se homma välillä on, että välillä ei natsa, mutta voi välillä kahdella peräkkäisellä laskullakin tamauttaa. Mitä sieltä kävi? No ei mitään. Siis mähän tulin tähän eka lasku kalaa siitä ylös ja nyt pienen tauon ajattelin, että mä pääsin lähden tekemään toista laskua ja pääsin tuohon alkuun. Ja... tämmönen kaverihan se aika kovassa tikkarissa on välillä. Kauheet lähet on tätä kalaa.
Onko? Tällä oli niinkö vetoja. Hyvä kuntoinen, hieno, hieno luonnonkala. Ota tuohon. Ai ai, yes! Tässä lähtee toiselle kalajolle. Tää varmaan. Ei kahta ilman kolmatta. Onko vaikeet? Just tässä manailtiin, että se on se ihme, kun ei enää tule kalaa, mutta nyt tuli. Onko pieni? Joo. Oh, kato. Vedäkää sitä. Siinä ei, mutta kato. Tuossa on saat mitään, kato. Siinä on. No niin, se rupesi olemaan meritaimen hommat taputeltu. Tässä ollaan 3 viikkoa täällä länsirannikolla tongittu ja pengottu ja etitty, että löytyykö sitä meritaimenta. Ja viimeisenä viikonloppuna kyllähän sitä löytyi. Meikäläinen siinä 3 korjas ylös ekana iltana ja Petelläkin vähän tärppiä ja mitäs kaikkea. Joo, me oltiin 3 viikonloppua kalassa ja ekalla viikonloppuna huonot olosuhteet tulivat, ei mitään, oli aika vaikea kalastaa, jäälautta jo ajelehti. Ja toinen viikonloppu oli hyvät olosuhteet jo, että mulla oli silloin kalaa kiinni ja Jari nukkui makuupussissa ja kala jäi näkemättä. Ja nyt oli 3. viikonloppu ja Jari vaan sai samana päivänä 3 kalaa putkeen. Et, semmosta se nousukalan kalastus on, että joskus osuu ja joskus ei osu. Kyllä. Nyt seuraavana jatkuu sitten matka tuonne Pohjois-Ruotsiin, lähdetään Pyskelle. No joo, ei se ihan pohjoista ole, mutta painellaan Pyskelle tuossa noin ja toivottavasti osuu sieltä niinkö nousulohia samanlaisella syklillä kuin mulla eilen, että vaikka 3 päivää, niin oikein hyvä. Niin, sehän tulevaisuus näyttää sitten. Kyllä. Helvetin isoja lohia lähdetään kairaamaan ja se alkukausi on se meidän juttu. Ja lähdetään katsoa, minkälaisia sieltä saadaan kairattua. Kyllä. Mutta joo, kohti Pyskeä. Moi! Ja hei, muista, sun ei mikään pakko tilata meidän kanavaa tai tykätä meidän videosta.